Nyt voisimme lopultakin testata ja sanoa sanottavamme Megiksestä. Tästä myöskin Megaforcena tunnetusta juomasta. Ja kiinnostukseni tosiaan heräsi, kun olin katsomassa mauttoman Wilma-aiheisia videoita, joissa puhuttiin siitä, että oppilaat karkaavat lähikaupoille ostamaan Megistä. Ja urbaani tietosanakirja sitten kertoikin, että kyse on Megaforcesta. Joten maistakaamme nyt vihdoin. Tässä on heti hyvin tämmönen ES-mäinen tuoksu. Tää on ES. Jos pitäisi tätä ottaa joissain kutsuissa, niin antaisin arvosanaksi 7. Käyttösuositus. Enintään 2 tölkkiä vuorokaudessa. Meni silmään vähän.